Sinä, jolla on hengellinen OCD, kuuntele tää. Parisuhde OCD:ssa ei ole koskaan kyse siitä parisuhteesta, eikä siitä puolisosta tai siitä, että siinä olisi jotenkin jotain väärää tai vialla. Kyse on OCD:sta. Pedofilia OCD:ssa ei ole koskaan kyse siitä, että sillä henkilöllä olisi oikeasti jotain vialla hänen seksuaalisuudessa tai siinä seksuaalisuudessa olisi jotain kieroutunutta. Kyse on OCD:sta. Hengellisessä OCD:ssa ei ole kyse siitä, että sinä et ole riittävästi tehnyt asioiden eteen, jotta sä ansaitsisit pelastuksen. Kyse ei ole siitä, että kuinka hyvin ja tarkkaan sä oot noudattanut erilaisia Jumalan ohjeita tai käskyjä. Kyse ei ole siitä, tunnetko sä Pyhän Hengen sun sisällä, eikä kyse ole mitenkään siitä, kuinka täydellisesti sä jotenkin oot onnistunut pitämään kaikki kasassa ja hanskassa. Ja kuinka hyvältä sä näytät Jumalan silmissä. Tai siitä, miltä susta tuntuu, että ootko sä oikeasti ansainnut pelastuksen. Kyse on OCD:stä. Ei mistään siitä, mitä sä teet, miten sä oot, mitä sä oot ansainnut tai etkö ole ansainnut. Kyse on OCD:stä. OCD:ssä on siis aina kyse vain ja ainoastaan OCD:stä, ei siitä, mihin se OCD kohdistuu. Se kohde ei ole ongelma. Sun Jumalasuhde ei ole ongelma. Sun usko ei ole ongelma. OCD on se ongelma. Ja ongelma on siinä, että tästä asiasta ei puhuta. Hengellisestä OCD:stä puhutaan aivan liian vähän. Se ymmärretään tosi väärin eri tahoilla. Se ymmärretään väärin seurakunnissa. Se ymmärretään väärin seurakuntien ulkopuolella muussa maailmassa. Jos seurakunnassa sulle sanotaan, että nämä sun kamppailut, nämä sun ajatukset, nämä sun ahdistukset johtuu sieluvihollisesta ja sen kiusaamisesta. Ei johdu. Ne johtuu OCD:stä. Jos muu maailma puhuu sulle siitä, että sun ongelmat johtuu sun uskosta ja siitä, että uskonnot ei ole koskaan tuonut mitään hyvää. Uskonnot aiheuttaa vain traumoja. Uskonnot sitä ja tätä. Ei se johdu siitä. Ei se ole sulle huonoksi. Ei usko ole se ongelma. Ei Jumala ole se ongelma. OCD on se ongelma. Tämä on varmaan yksi iso syy, miksi tästä ei puhuta, kun se ymmärretään niin väärin, niin monella eri taholla. Ja nyt mä haluan sanoa sulle, että jos sä kamppailet hengellisen OCD:n kanssa, älä jää yksin sen asian kanssa. Älä jää potemaan sitä yksin, eristäydy muusta maailmasta, sun omasta seurakunnasta ja vaivu sinne häpeään ja syyllisyyteen. Hae apua ja puhu siitä. Tämä aihe tarvii lisää puhetta. Ja muista joka ikinen hetki. Ihan sama, miltä susta tuntuu. Se sama Jeesuksen verensuoja koskee juuri sinua yhtä lailla kuin meitä muita. Myös sinä olet sen ansainnut. Ihan vain olemalla sinä.